Ja tervetuloa tosiaan ensimmäisen Challenge Fridayn pariin. Tänään pelataan Guake Pro-haaste ja toivottavasti tykkäätte. Jos tykkäätte, ettekään tykkää, jos tilatkaa kanava. Ja mä laitan Guake Pro tosiaan kohta heti intron jälkeen. Tervetuloa tosiaan tänne videon pariin. Meikäläinen ei tosiaan saanut mitään challengeja sille eiliselle videolle, koska mä en oo vielä kattonut sen feedbackia, tai sille niinku mä en saanut sen mitään kommentteja vielä, koska se ei oo tosiaan tubessa vielä edes teille, joten... Guake Pro. Mä keksin sen ite ja mä oon tosi huono pelaa siis Guake Pro, mä pelaan tosi alhaisella foveella aina. Oh god, tää on haastavaa. Mä joskus tykkäsin oikeesti pelaa jotakin tälle. Tää on hyvin haastavaa lähinnä sen takia, koska mä käytän speediä. Mulla on joku... Vitun... Mikä tää? Mikä se on? Siis... Niin, mulla on joku... Hupaisa kitti, jolla saa speedin. Au! Täällä on ihan himo kaukaa. Au, ai se kuoli. Lol. Räjäyttele, kun on hyvä. Okei, heittää nyt toi päälle. Ruttu IV. Ja sharpsi. Sitten mennään ylös. 3, 2, 1. Nyt uskaltaa fightata. Yes, GG. Oh baby, a triple! Oh yeah! Ja tosiaan tervetuloa tänne Skywarsien toisen matsin pariin. Ja tosiaan, jos yhtään olette nauttinut tästä videosta, niin heittäkää tykkäys. Mä en pystytty, siis mä oikeesti laitoin ton ekaa kertaa äskeisessä matsissa ja niinku mä vasta tajusin siinä, että niinku on, mikä tänään on torstai. Niin mä tajusin, että on torstai jo, joten huomenna pitäisi uploadata se ensimmäinen haastevideo. Ja niinku mä tajusin se vasta niinku silloin, kun mä rupesin kuvaa tota äsken. Niin sen takia mä olin silleen, Guake Pro haaste. Ja joo. Mä en tosiaan pelaa oikeesti näin korkealla fovella koskaan. Mä oon joskus tykännyt pelata. Mä en enää tykkää, tää on ihan kamalaa ja mä haluan lopettaa heti tän haasteen. Mä en varmaan vaan voi. Joten keksitytään pelin pariin, ei kun keksitytään peliin. Okei, nyt mä saatiin vähän normaalimpi fovi. Joten... Ehkä meillä saattais onnistua nyt. Okei, syödään kapla täällä ylhäällä. Pysytään täällä ylhäällä mahdollisimman paljon. Okei, nyt mennään alas kyllä. Okei, saatiin se tapettua just. Oikeesti oli varmaan aika lähellä, että me ei oo saatu, mutta... Joo. Hei, nyt meillä on ihan samme hyvät kamat. Joten me voitais mennä tänne alas. Ja katsotaan, että olisiko täällä jossain joku. Tuolla on joku. Bye, heippa. Have a great time. Se oli siinä. Toinen peli oli siinä. Tää on yllättävän helppo haaste, koska mä niinku oikeesti mä keksin tän. Se oli semmonen joku haaste. Mut hei, mennään kolmannen matsin pariin ja katsotaan mitä se menee. Ja siis ennen kuin ihmiset on silleen, että hei, sä kusetat, sä vaan otat ne pelit missä voitat. Ei, mä oon pelannut noin kaksi just pelasin putkeen. Joten toimin yllättävän hyvin, mut katsotaan mitä tää viimeinen menee. Jos tää menee yhtä hyvin, niin mä oon hyvin tyytyväinen. Mä vaan tykkään tästä insane-modesta tällä hetkellä, kun menee silleen tosi huonosti. Mitä? Joku bännätti, nätti. Oho, ja nyt haukututtaa. Mä meinaan just vähän aikaa sit herässä, joten älkää syyttäkö minua. Mä en uskalla laittaa speediä. Nyt mä laitan, koska mä menen midi äkkiä. PvP:tä on silleen tosi hyvin Guake Prolla, jos mulla ei oo speediä. Joten ehkä pitäis
Ehkä pitäis ruveta pelaa Quake Prolla. Tai Fovilla sata edes. Bye, have a great time! Okei, se huppas alas. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Okei, se lähti lentoon. Niinku oikeesti melkein kirjaimisesti. Nätti perli. Ja nyt mennään tänne toiselle puolelle. Täältä on kaikki chestit lootattu. Mä en saanut yhtäkään, joten nyt vähän ketuttaa, mutta eiköhän se siitä. Täällä ei oikeesti näytä olevan ketään, joten mun selkään koitetaan tulla. Bye, have a great time! Okei, no niin, nyt. Nyt strengthillä. Pistelyihin. Mutta totta tosiaan, mennään lobbiin. Mennään lobbiin äkkiä. Totta tosiaan, toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit, tilatkaa kanava, jos ette sitä vielä tehnyt. Mutta me nähdään seuraavassa videossa, ja se olisi hienosti. Ciao!